Terve. Tänä päivänä ollaan tuossa karhun pesällä. Nyt on lähtenyt muutama päivä sitten pesästä, niin emo ja kolme erraa tässä on. Elikkä niin ylivuotteisia on. Kolme kappaletta emällä matkalla, niin on kerrottu. Ja pesä on tuossa eessä. Nämä on saanut ihan rauhassa lähteä. Mennäänpäs tutkimaan, että minkälainen pesäpaikka on. Hyvä näköala on ollut karhuilla. Pohjois-Karjalassa järvimaisemassa. Helekkari jyrkkä rinne ja tämmönen kuusen taimikko. Mennäänpä kahtomaan. Siinä on pikkukarhun jälkiä. Tien alla heitti. Siinä on melko mahtava onkalo. Tuonne mennään oikein paskaset jäljet, kun ne nousuu sinne. Ja tuonne. Pitää ottaa runsaasti valokuvia, sitten mittaillaan vähän, että minkälainen paikka. Semmonen, käy vähän kahtomassa sisään ja tutustuttaa vähän, minkälainen kortteri niillä on täällä aamu. Oi, mitä? Tämä valo on paremmin tuosta. Näkyy tuonne pohjalle. Noin ikkasti. Semmoinen pesä. Eikä kastumisesta tietokka. Ei minni sortin kastumista tapahtunut tällä käppesällä. Se on vaan ollut neljän porukalle, niin se on ruvennut ahistamaan. Se on kato tämän puolen rinne, niin se on rupeanut tuon lumiin sulannut tarpeeksi tuosta suuako eestä, niin se on tehnyt mieli lähteä sille. Pitkä talvi se on. Aika tiivis tunnelma siellä on. Tämmönen näkymä tieltä pesästä. Ottais valo tos pieni. Tänne sopii näin hyvin sisälle. Ihan tällä tilaa. Mitä pari mittoa tuosta, että paljonko tämä on. Pesäluolan korkeus on. Korkeammalta kohdalta 71 sen. Ja sitten tämä on ...145 senttiä. Ja 71 senttiä. Siinä on mitat. Kurkistetaan tässä päivän palloon täältä. Suuaakko on 70 kertoo 46.
Semmonen on suuakon mitta siinä reissä. Kyllä siellä on ollut hyvä nallinen köllötelijä ja tämmöisessä maisemassa. Aika jyrkässä rintissä. Seurattahan vähän, että mihinkä ne tästä on noussut. Tuossa näkyy no pikkunatia ja sen jäljet. Seurattahan tuota paskasta jäläkkä, että mihinkä se tuo viepi. Sinne se mennään onkalo. Ja tämä maisema vielä kerran ihmetellään tätä. Metriä lehempä asuttuun pihan matka tuossa vaaran toisella puolella. Seurattamme sitten tätä jälkeä. Voi että kun olisi olla kärpäsenä katossa, kun tämä nelikko on tästä lähtenyt liikkeelle. Tänne ne on nousset. Tuonne näyttäisi lähtevän jälki. Tässä on jo puhtot tassut ollut tässä. Eikö? On se tuonne alas vielä. Joku männy. Ja vielä on kiertänyt tuonne alas. Sitten mielenkiintoinen tässä paikassa on se, että kun tässä ei ole oikein sitä jumppaa, missä soveltuvaa puustoa ympärillä, niin mihin nämä on mennyt tästä? Tässä on mitä muutama sata metriä seurata tuonne ja lähteä sitten pois. Tänne on jatkanut joka tapauksessa matkassa. Tässä ei nimittäin olisi paskana, että ei pihkatappia edes tuossa hangella. Ja hyvin mielenkiintoisena, että mihinkö tämä tästä niinku on tämä porukka ensimmäisenä männy. Siinä on kaksi pikkukontiijoa männy. Emä oli koukannut tuonne ja sitten kolmas viikari on mennyt tuosta vähän sivumpaa. Tästä on kaksi pikkuna tiistämä. Ei ne kovin kummalliset oo vielä no penikan jäljet. Tai siis ylivuottisen karhun jäljet. Juu. 400 metriä on tullut tätä jälkeen. Ihan suoraviivastihan se lähti tästä menemmettä. Karhu jälleen kerran yllättää. Ei ole tässä kiipeilty isossa metässä menneet, niin ei ole kiipeilty puissa eikä paskannettu eikä tehty mitään jotta. Ja varmasti on lähtenyt rauhassa nuo karhut tuosta. Mikäli emärä tuli tarve lähteä tuota porukkaa viemään. Mielenkiintoinen. En aio seurata pitempään. Suurin piirtein tiedä mihin asti nuo jo menneet, niin ennekö sä tää väliä ennen? Ovat tupsahtaneet sinne tiedän niin nopeasti, että varmaan ovat yhtä kyyttiä menneet nämäkin sinne. Että kyllä, ei välttämättä karhu jumppaili pesällona. Jumppaili näköjään voi hoittaa myös kävelemällä. Semmonen tappas tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Pankkee peukku, jos jaksoitte kahtoa. Ja tilatkee kanavaa. Insta käykkee tilaamassa Tuomo Turunen fotografi. Sinne tullaan aina varmaan ensimmäisenä näistä jonkunnäköisiä päivityksiä. Niin pysytte kärryillä. Mukavaa ollut tämä karhukevät. Nyt jo tähän mennessä jo kolme tämmöistä paikkoa, missä dokumentoimaan. Niin tai oikeastaan neljä, jos laskettaa se korjukenttä mukaan siihen. Täällä on ihan huippu. Tämä oli ylittänyt odotukset ja ollaan vasta huomenna huhtikuussa. Parhaat karhu ajatu vasta eessäpäin. Mutta semmoista. Aloitkehan kanavalla. Palattaa asiaan. No.
tässä.